Kevin Murphyn kansainvälinen kouluttaja Juha-Matti Manninen, antaisitko muutaman vinkin, miten työkampaus muuttuisi iltamenon sopivaksi? Joo, eli meillä on tänään tosiaan tarkoituksena meidän upealle mallille Kedille saada tästä arki minästä sitten juhla ilme aikaiseksi. Ja jos lähdetään puhumaan työkampauksesta muuttamista iltakampaukseen, niin toki pohjana aina kaiken perusta hyvä väri ja leikkaus. Jos ne ei ole siellä, niin sitä kampausta ei oikein voi muuttaa miksikään. Tänään olisi tarkoituksena lähteä hyvin helposti lähestymään tätä asiaa ihan perusasioilla. Muutetaan jakauksen paikkaa, muutetaan kampauksen suuntaa. Ja kaikki nämä asiat voi saavuttaa sekä lyhyemmässä että pidemmässä hiuksessa. Mä oon nytten käyttänyt sinne pohjalle tänään ihan kampausnestettä. Ei tarvii mitään hirveitä määriä. Me halutaan säilyttää sellainen luonnollinen liikkuvuus hiuksessa. Sitten ei ositella hirveästi, kun tarkoituksena on tosiaan helppo kampaus, jonka työpäivän jälkeen työpaikalla voi sitten muuttaa iltakampaukseksi. Joten osittelen ihan nämä kaikista suurimmat ja näkyvimmät osat tältä hiuksesta. Eli otetaan tämä etuosa erikseen ja sitten lähdetään työstämään takaosaa hiuksesta. Tärkeintä aina muistaa myös se, että käytetään sitä joustavaa kampausnestettä, jolla pystytään föönaamaan helposti hiuksia. Haluan aina muistuttaa, varsinkin jos on paksut hiukset, niin ei nosteta sitä niskaa sitten föönätessä hirveästi ylös, vaan pidetään se profiili hyvinkin sirona. Ja tänne ihan ylöskään ei tarvitse ihan hirveästi volyymia, vaan hyvin sellainen luonnollinen pehmeä volyymi. Eli tosiaan ositellaan tälleen hyvin helposti. Tämä voi melkein tehdä ihan ilman osittelua sitten, että föönauksen ei tarvi olla mitenkään hirveän tiukka. Vaan siinäkin on kiva se, että se luonnollisuus säilyy. Lähdetään ihan niskasta föönaamaan. Ja tosiaan sieltä lähdetään työstämään sitten hyvin matalassa nostokulmassa. Ja kaikista helpoin tämä ehkä saavuttaa sitten työpaikalla työpäivän jälkeen on, jos ottaa mukaan, pitää vaikka käsilaukussaan sitten ihan tuulikiharinta. Ja mielellään käyttää tämmöistä isoa sylinteriä siinä tuulikiharimessa myös sitten, että saadaan se kiilto sinne hiukseen ja sopivaa volyymiä. Mutta kuten huomaatte, niin en lähde föönaamaan hirveän voimakkaasti. Ja täällä vaiheessa voikin sitten jo vähäsen föönätä volyymiä, että saadaan kaunis profiili aikaiseksi. Suurimmat virheet, mitä ehkä itse huomaa siinä, kun tehdään sitten, ihmiset lähtee juhliin suoraan työpaikalta, niin laitetaan vaan sitten hirveästi lakkaa ja pyritään lakan avulla kampaamaan hiuksia. Ja se ei kyllä toimi, koska lakka ei ole muotoilutuote, vaan lakka on viimeistelytuote. Ja muistetaan koko ajan pitää se matala nostokulma siinä, koska ei haluta mitään hirveän pyöreitä ilmettä sinne hiukselle. Ja käytetään sitä harjaa ehkä enemmän tai sitä kiharinta ihan siellä latvassa, ei niinkään siellä tyvellä, koska me ei haluta volyymiä tyvellä, me halutaan kauniisti hiukset kehystään kasvoja. Kun föönätään etuosaa, niin pidetään oikeastaan koko ajan sitten ihan matalana, oikeastaan suoraan kohti kasvoja. Ja mitä pyrin tässä ainoastaan tekemään, on se, että saadaan vähän taipuisuutta sinne latvaan. Siinä vaiheessa, että ollaan tehty pohjaföönaus sinne ja sitten lähdetään oikeastaan vaan pyörittämään kaikki hiukset. Sitten vaihdetaan suunta tyvelle, eli ihan harjalla työstän föönin kanssa juuria, jolla muutetaan sen hiuksen luonnollista kasvusuuntaa, mikä antaa erilaista ilmettä sitten sinne hiukselle. Nyt ollaankin oikeastaan siinä vaiheessa, voidaan lähteä työstämään vahaa sinne hiukseen. Nyt kun katsotaan tätä kampauksen mallia, niin täällä on aika paljon semmoista pyöreyttä. Mitä halutaan kuitenkin saavuttaa, on semmoinen tietynlainen pehmeys ja halutaan vähän modernimpaa viimeistelyä, joten käytetään sitten vähän sen hiusvahaa sinne päälle. Käytän tosi pehmeitä hiusvahaa, en käytä hirveästi. Kannattaa muistaa, että hiusvahassa hyvä määrä on ehkä semmoinen herne 1,5 maksimissaan. Ja vahaan pitää aina muistaa lämmittää hyvin käsissä. Mikä on todella tärkeää muistaa vahan käytössä on se, että työstetään se ihan sinne hiuspohjaan asti. Eli ihan sormenpäillä työstän sen hiusvahan sinne hiuspohjaan ja saadaan tämmöinen, alkaa näyttää itse aika kivalta. Saadaan vähän semmoista sulkamaista viimeistelyä siihen hiuksen pintaan. Ja täällä näkee sen, että hyvä leikkaus on kaiken A ja O. Eli tosiaan vaha ihan sinne hiustyvelle. Otetaan sormilla sinne, pyöritellään sitä, hierotaan vähän vahaa sinne. Ja sitten, kun ollaan työstetty tämä vaihe, hius alkaa näyttää jo todella kivalta. Vähän otetaan silmiä sieltä esiin, korostetaan silmiä, ei piiloteta silmiä.
Ja tosiaan sitten voidaan vähän vielä näitä yksittäisiä suortuvia viimeistellä siihen päälle. Muistat, että se on kiva semmoinen vähän ranskalainen fiilis tässä hiuksessa tällä hetkellä. Ja vaikka se on laitettu, niin se näyttää hyvin huolettomalta. Eli ei haluta tosiaan näyttää liian laitetulta, vaan hyvin huolettomalta ja pehmeältä. Tässä meillä alkaa silleen iltakampaus valmiina. Ja näytän teille vielä niskan sieltä, eli meillä on hyvin luonnollista volyymiä, niska aika pieni. Eli ei kannata aina ajatella sille, että mitä korkeampi sen parempi, joskus vähemmän on enemmän. Noin.